Jos videon tekeminen uuvuttaa sua henkisesti, sä et oo väsynyt. Sä vaan näyttelet somessa jotain sellaista, mitä sä et ole. Moni asiantuntija astuu suoraan siihen ansaan, mitä kutsutaan autenttisuuskuiluksi. Sä muutat sun puhetapaa, olemusta ja pukeutumistyyliä videolla, koska sä luulet, että muiden odotukset vaatii sitä. Sä yrität esittää sitä täydellistä ja virheetöntä versiota susta. Teeskentely on alitajuinen suojelumekanismi, koska me pelätään hylkäämistä. Mutta se kuluttaa aivan älyttömästi sellaista energiaa, mitä sulta ei pitäisi kulua yhtään. Jos sä esität tarpeeksi pitkään, sä unohdat lopulta, kuka sä ite oot. Tunnista nämä merkit. Sä vitkuttelet julkaisemista, sä ylianalysoit jokaisen sanas, ja sä pelkäät jatkuvasti, että joku paljastaa sut huijariksi. Kristallin kirkas totuus tekee susta vapaan. Kun sä oot oma itse, sun ei tarvitse tehdä ylitöitä muistaaksesi sitä tarinaa, jonka sä kerrot omasta itsestäsi. Lopeta se näytteleminen. Se aito säädö on se asia, mikä rakentaa luottamuksen ihmisten välille. Puhuttaako suakin tehdä videoita sen takia, että se roolin näytteleminen on liian rankkaa?